En ymmärrä ollenkaan, että mikä tapahtuma tai mikä merkkipäivä täällä on, mutta täällä ihmiset, lähinnä nuoriso, niin nuoriso kirjoittelee katukiveykselle eri kirjoituksia. Liidulla niitä piirtää. Niin, tässä semmoisen 30 metrin aikana matkalla piirretty. Onko ymmärtäisi mitä tuossa lukee? Ei vaan ymmärrä. Ei enää näin vanha mies ymmärrä tostakaan enää. No niin. Eipäs hypätä asiasta toiseen vaan keskitytään tähän katugrafiikkaan, vai miksi tätä sanotaan. Semmonen tapaus tällä kertaa. Hienoa joka tapauksessa. Oho, ja sitten tuli kolari. Siinä ajettiin perään. Ja paukahti aika kivasti. Siinä oli taksi ja taksiasemahan tässä on. Näin. Silviis. Käydäs katsoa vähän lähempää, jos riittää tätä kuvaa vielä. Tässä tämä mun tyttöni näköjään on. No niin. Ei siinä kovin pahasti käynyt. Lamppu on tippunut kyllä kadulle. Semmonen tapaus. Kuka lie syyllinen? Nyt peräänajaja ilmeisesti. Matkanteko loppui siihen ja tytöt tulee tuolta Pirsistä poikki. Lähdetäänpä kävelemään sitä eteen. Se oli taksiaseman tapaus. Onko tuo lösäpysäkin merkki? Enpä tiedä. Näin. Minä jatkan kauppaan matkaa nyt tästä näin.